Hyvä. Okei. Okay. Joo, miten... Hei, soitamaan illalla paremmin. Hei! Kiitos, hei! Meillä on kato arkkikottele vai. Komennat vaan töihin. Nyt noita kääntelemään. Hyvä. Nyt vain äkkiä lisää vain, lisää. Kuumuta. Hyvä. Anteeksi. Eikö kun mies sanoo, että hyvä. Ei kestä sanoa, koska se heti. Se lopettaa kato tekemään. Se on jännä. Mene. Mene. Tule. Eikä kun kellään täjältä. Koita kääntää tuolta. Kiitos. Ja meni jo tän. Oikein mahtavaa. Oi, yes. Mahtavaa. Nyt sanot, että mene vaan. Nyt sanot, mene. Mene. Wuu. Sellainen kauhean rivitanssiporukka, joka vähän vetäisi Joo, paskaan. känkänhave päällä. Anteeksi, nyt se miettii, että mitä se... Onko mä kiinni? Mitä se pullo? Mene vaan. Joo, jatka vaan. No jos Ounasvaaralla ois, niin sitten käy. Vaan. Sitten käy Ounasvaaralla vähän katsomassa, niin